Missä te olette olleet? Anteeksi äiti, me nukuimme vähän pommiin. No niin näyttääkin. Teidän olisi pitänyt tehdä aamutalli 3 tuntia sitten. Anteeksi. No ei se mitään, menkää nyt talliin. Joo. Okei. Saanko nyt hoitaa ison tallin? Joo, mä teen pizzatallin. Tää ovi on vielä kiinni. Sulla on ruokaa. Häh? Missä Mindy ja Molly on? Ai niin, joo, ne on siellä eläinsairaalassa tai missä nyt olikaan. Teillä on. Hei, ihana pikkuhevoseni. Hei, ihana iso hevoseni. Okei. Ai. Tallihuoneeseen mennäväs. Mitä tässä on? Voimia. Minä käyn kysymässä Tarulta, että tuleeko hän minun kanssa vaikka harrastamaan. Tuolla sulle. Ai hei, joko sä laitoit meille ruuat? En laittanut vielä. Paitsi, ei kun Paintille pitää vielä laittaa. Okei, no. Isolla tallissa oli jo kaikilla hevosilla ruuat. Äiti oli varmaan laittanut, koska hän oli aika vihainen meille. Niin. Mä vaan tulin sitä kysyä, että lähdetäänkö ratsastamaan. Anteeksi. Mikä sua naurattaa? No kun täällä haisee ja varmaan tämä tässä poika pieraisi. Okei. Mutta mitähän isä miettii tuolla? Enpäs tiiä. En mä suomasta. Ai hei isä. Ai. Taru. Mitä naurat? Ai sori isä. Mä vaan tätä hajua, koska täällä haisee. Poika! Mikä täällä on näin liukasta? Tai näin Kiviä. Muistitko sinä puhistaa käytävän? En. Anteeksi iskä. Anteeksi. Sinulla taitaa olla tänään huono päivä. Joo, no. Ihan sama. Taru. Mä menen laittamaan sorakin valmiiksi. Tuu sitten ulos. Okei, makaa. Älä jätä mua! Mutta osta joku koira tai joku sitten tuolle Tealle joululahjaksi. Mä vaan esitin tota. Joo. No niin, tulepas nyt. Ai se on. Tule nyt. Ovi ei pysy kauaa kiinni. No niin, minä sanon. Tule nyt. Tule. Milloinhan se Taru oikein tulee? Ai voi, tässä menee koko päivä. Mutta toki vielä suitsetkin tällä. No, kyllä mä ne kerken hakee. Mitähän tuntilistassa on? Taru ja Dynamit, Iida ja Victoria. Niillä. Tuossa lukee Iida. Siinä pitää lukea minun nimi. Ihan sama koreversio. Ahaa, Taru tulee. Jes, viimein. Sä tulit vihdoin. Sori. Sulta lähtee nää riimut. Mä käyn hakemaan tälle suitset, joten katokko tätä vähän perään. Joo, mä voin miettiä sitä. Joo. Miksi sä laitoit hänelle riimut? Koska en mä tiedä. Okei. Miksi tässä lukee Iida? Ai niin joo, se on se joku tuntilainen, joka tulee meille tunnille sitten. No niin, mä sain täällä nää suitset, joten... Sun pitää viedä vielä ne riimut pois. Ai niin, joo, okei.
diagonaalia, niin kautta tätä perään. Joo. No mä tuun kohta. Ei saa taloa varritaa. Tiedät sä, että oikein kipeää. Mä en tiedä, kun laitan riimun. Ei kun ton loimen, koska täällä on pakkasta. Niin mäkin voisin laittaa. Mä käyn hakemaan täältä tallista sen loimen. Joo. Tuoks sullekin? Joo, tuo on semmonen pikkuloimi. Joo. Se mikä punaruudullinen kun se on. Nyt nää vielä pois. Tähän muuten yksi loimi tippu, niin mä heitin sen pois. Joo. Tossa sun punaruudullinen paini. Mä en saa näitä riimuja tältä pois. Noin. Täällä on liukas. Voit sä piettää sitä, niin mä vien nää riimut. Joo, voin. Toisin loimissa vähän tossa. Toihan pysyy tossa ihan itsekseen. Näin. Koko ympärimmin. No miksi minä en saa? Näin. Kannatpas tänne laitetaan tää. Pitäisikö vielä yksi koko pienempi ottaa? Niin. Näin. Mulla on tää nyt valmis. Niin. Niin kyllä mullakin. Olemmeko me valmiita? Kyllä, lähdetään. Joo. Niin. Tule nyt tyhmä. Älä piehtaroi homma. Älä taas piehtaroi. Voi ei toin sulla nyt. Tuut sä? Tuun. Hei, älä lähde heti liikkeelle. Dokki haukkuu, kohta se tulee tuolta. Jep. Apua, mä tipun! Älä nyt rauhoitu. Au! Oh. Kato nyt mitä tää loimikin meni. Se kohta kompastuu siihen. Älä liiku. Ja au! Nyt sä pysyt siinä. Ihan tyhmä hevonen. Tämä ei ikinä ole. Miksi niillä on huono päivä tänään? Tiedä. Ihan sama. Niin. Ne ei varmaan halua kävellä. Mennään vaikka vielä nyt vähän. Joo. Jaa! Onneksi on lumi. 20 minuutin kulu. Hyvin menit, vaikka vähän pelleilit. Menenpä sinne talliin nyt. Au. Mä osasin susta. Mä vietän tänne talliin. Joo. Diamond. Seuraavana yönä me vähän harjoitellaan.